Eilen puhuin jonkin verran ateistisesta taiteesta, ja tässä esiin nousi nimenomaan tämmöinen inspiroitumisen näkökulma. Ja tämä on tietysti itselleni sinänsä tärkeä aihe, että ainakin itse koen olevani vähintään kohtuullisen luova ihminen, ja sen takia on tavallaan aika erikoista, että joku tyyppi, jolla ei ole lainkaan taideharrastuksia, tulee kertomaan minulle, että minulla ei minun ideologiani vuoksi voisi olla minkäännäköistä taiteellista aitoa luomishenkeä tai muuta, koska minun maailmankuvani on niin ontto ja merkityksen tyhjentävä. Sitten kun miettii, että olen itse kuitenkin tehnyt erinäköisiä juttuja, esimerkiksi olen ihan kohtuu tyytyväinen tähän viime viikon loppuna tekemääni pieneen tauluun, jonka aiheena on sulka. Siinä on kolmiulotteinen rakenne, mikä on minusta hirmu kiinnostava ja se aihe nyt ei sinänsä muutoin ole mitenkään erityinen. Mutta tässä tavallaan päästään siihen, että kyllä, maailma on täynnä ateismin inspiroimaa taidesisältöä. Ei tarvitse kuin hokea jotain Terry Pratchettin koko tuotantoa tai Gervaisin Afterlife-sarjaa, joka mainiosti juuri sai toisen kautensa. Selvästi ei ole vaikeaa keksiä esimerkkejä niiden eilen mainitsemieni lisäksi, jotka ovat ateistisia ja selvästi inspiroituvia, ateistisia ja luovia. Mutta tietenkin taiteessa on inspiraatio lisäksi se toinen puoli. Joku voi sanoa, että taito. Jos tästä ei ole samaa mieltä, niin voi viitata vähintään ylevyyteen. Joku voi ajatella, että joo, ateistit luo asioita, mutta ainoastaan uskonto ylevöittää taidetta. Tämä on tietysti pikkasen erilainen argumentti kuin se, mitä eilen sitten debunkkasin. Tässä argumentissa esiin nousee usein se, että on joitain muutamia malliesimerkkitaiteilijoita, niin kuin Johann Sebastian Bach, jotka sitten ovat todella suuria taiteilijoita, ja heidän tuotantoaan en tietenkään lähde moittimaan, koska se osoittaisi, että olen aikamoinen moukka. Näkisinkin tosiaan, että on aika vaikeaa lähteä ainakaan kategorisesti moittimaan näiden mallikristittyjen mallitaidetta. Mutta tässä vaiheessa kannanotot muuttuu aika nopeasti ongelmallisiksi. Tässä on muutama juttu. Filosofina kiinnitän huomiota siihen, että näihin rakentuu tämmöinen vahvasti kehämäinen luonne, jossa korkeakulttuuri toimii mittarina hyvälle taiteelle, mutta ainoastaan ehdoilla. On varsin tavallista, että on roskataidetta ja rappiotaidetta, jos edustaa vähänkin vääränlaista näkökulmaa, eli helposti, jos ateisti luo korkeakulttuuria, sitä leimataan roskataiteeksi tai joksikin muuksi vastaavaksi, josta päästään hyvin helposti siihen, että ainoastaan uskonnollinen taide kelpaa näille ihmisille korkeakulttuuriksi, joten ei ole mitenkään tavatonta, että he sitten seuraavaksi väittävät, että joo, ainoastaan kristillinen taide on korkeakulttuurista taidetta. Mutta toisaalta tämä kysymys vääntyy hyvin helposti toiseenkin suuntaan. Osittain sen vuoksi, että taidehistoriallisesta näkökulmasta katsoen on pakko tuijottaa sitä, miten uskonnossa on yleensä ottaen kysymys vallasta. Kysymys on vähän semmoinen, että moni kristitty ei mielellään lähde tähän, koska siitä tulee lapset kysyy tiedemies vastaa osastoa hyvin nopeasti. Ja tämä tavallaan johtaa siihen, että ihmiset ei yleisesti ottaen ole riittävän sivistyneitä ymmärtääkseen, miten organisoitunut uskonto on vaikuttanut länsimaissa. He ymmärtävät vain, että organisoitunut uskonto on vaikuttanut länsimaissa, mutta he eivät ymmärrä, miten laajasti ja miten dogmaattisesti. Tavallaan haastaina on se, että moni laventaa oman kokemuksensa perinteisiin. Se, mitä he on kokeneet pyhäkoulussa 1960, on se, mitä kristillisyys on ollut 1200-luvulla. Eli puhutaan vain perinteissä, ja nämä perinteet jotenkin kapseloi kristillistä elämäntapaa, jotka taas kuvaa, mitä kristilliset oikeasti olisi elänyt menneisyydessä, mikä on tietysti virhe. Tämä ei ole mitenkään uniikki virhe. Esimerkiksi olen katsonut näitä tämmöisiä viikinkiajan elävöittämiseen keskittyneitä ihmisiä, joilla on vähän semmoinen erikoinen tapa, että niillä on kovasti ihanteellinen ajattelutapa siitä, että miten se menneisyys on toiminut. Ja tämä on tietysti omalla tavallaan pikkasen huvittavaa, mutta tietysti mä en ihan hirveästi voi lähteä naureskelemaan, koska esimerkiksi historiallisessa miekkailussa on semmoisia porukoita ja alakulttuureita,
jossa korostetaan semmoisia ritari-ihanteita, jotka usein sidotaan semmoiseen aikaan, jota ei ole eletty ja jota ei ole oikeasti koskaan ollut olemassakaan. Ja siellä tämmöinen ajatus siitä ritarihyveestä ja miten siihen aikaan on suhtauduttu perheeseen ja muuhun kuvaa enemmän näiden fanipoikien omaa ajatusta siitä, mikä on eettisesti korkeatasosta, eikä sitä, miten menneisyydessä on eletty. Ja tähän täytyy jossain määrin suopeasti suhtautua, koska tavallaan nämä ihmiset, kun ne puhuu siitä, mitä on ollut renessanssin aikana, eivät oikeasti puhu historian tutkimusta, vaan mitä arvoja he pitää tärkeänä. Samoin sama näkyy tietysti, kun puhutaan siitä, että miten nämä viikinkifanit puhuu miehekkyydestä ja perhe-elämästä. Ja se nyt paistaa auki vähintään siinä vaiheessa, kun rupeaa kysymään, että mitä historiallisia lähteitä nämä kaverit käyttääkään, kun he viittaavat siihen, että mitä se elämä on ollut viikinkiaikana. Sieltä nousee hyvin nopeasti esiin just se, että heillä on semmoinen ajatus maskuliinisuudesta ja muusta, mitä he fanittaa enemmän. Ja tämä taas on sitten jotain, joka ei ole peräisin sieltä viikinkiajasta, vaan viihteestä ja kulttuurista ja siitä, mitä joku kirkonmies on sanonut jossain joskus 1960-luvulla. Eli tavallaan joo, me eletään tällä hetkellä semmoista aikaa, jolloin ateistin vapaus on harvinaisen suurta. Ja jos miettii tosiaan sitäkin, että mä itse tykkään tästä Docciolinin miekkailuteoksesta. Ja siinä puhutaan 1600-luvusta, eli ei edes mistään niin kuin kauhean kaukaisesta historiasta, jos me ruvetaan puhumaan kunnolla ajasta. 1600-luku on omalla tavallaan historiallisesti aika vähän aikaa sitten tapahtunutta aikaa. Ja jos miettii, että siinä on miekkailumanuaali, joka ei tee minkäännäköistä teologista argumentaatiota. Ja sen ensimmäisellä sivulla on leima, joka kertoo, että tämä miekkailumanuaali on inkvisiitio hyväksymä. Sä voit pikkuhiljaa ruveta käsittämään, että miten voimakas ideologinen kontrolli on ollut vallitsevaa siihen aikaan. Asiaa mutkistaa sekin, että iso osa uskonnolliseksi inspiroiduksi taiteeksi sanotusta on itse asiassa korkeakulttuuria, joka on ollut kirkon tilaamaa. Aihevalinnat eivät silloin ole tulleet taiteilijan inspiraatiosta, vaan siitä, että tilaaja on maksanut. Jos puhutaan taiteilijoista, niin no, otetaan sitten vaikka Da Vincistä Brahmsiin, hyvin pitkä aikaväli. Niin ne ovat eläneet semmoisissa kulttuureissa, jotka nykyaikaisen ihmisen silmiin maistuu de facto teokratioilta. Ja jos sä sanoisit, että kristityt ajaa tämmöistä elämäntapaa, ja sä viittaisit siihen, mitä nämä Brahmsin ajan ihmiset on elänyt, niin nykyaikainen kristitty pahastuisi kauheaa ateistista mustamaalausta. Ei tuommoisia mielipiteitä saa leimata hyvien kristittyjen päälle. Mutta historiallinen fakta on ollut se, että tämä ei ole ollut 1800-luvulla mikään outrage. Se on ollut normaalia. Ateistisesti inspiroitunut taide ei ole ollut mikään julkinen vaihtoehto. Ihmiset ei ymmärrä, että jos me puhutaan länsimaisesta kulttuurista, jolla on ollut varaa tuottaa uutta taidetta ja toimii taiteen eturintamassa, niin niillä alueilla on vaikuttanut inkvisiitio, joka aloitti 1230-luvulla Ranskassa ja päättyi vasta 1830-luvulla Espanjassa. Tämä on ajallisesti todella pitkä aika verrattuna inkvisiition romahtamisesta nykypäivään olevassa aikajänteessä. Asia tietysti mutkistaa sekin, että aika iso osa tämän jälkeisestä korkeakulttuurista halutaan leimata rappiotaiteeksi. Mutta tässä tavallaan hämärää on sekin, että jos kristillinen lompakko on määrännyt taiteen luonnetta, niin siinä on kuitenkin ollut koko ajan vähän semmoinen jännäpiirre. Vähän samanlainen jännäpiirre, mikä löytyy, jos menee katsomaan Galileo-museota, missä on edelleenkin Galileon keskisormi pystyssä. Mä oon itse käynyt katsomassa sitä Galileon keskisormea. Ja se tavallaan kertoo just siitä, että joo, virallisesti sitä ollaan oltu kristittyjä, mutta käytännössä sieltä ei ole todellakaan vaikeaa löytää niitä antiklerikaalisia pohjamutia, jos vähänkin lähtee kaivelemaan. Eikä siinä mitään, teinpähän tässä vähän aikaa sittenkin vanhasta renessanssiteoksesta analyysin, niin kyllähän siinäkin pumpahti hyvin heti esiin se, että kun florentiinit pakenevat Ruttoa, niin mistäpä he ensimmäisenä kertovat.
Ja sitten ensimmäiset jutut tosiaan koostuvat antiklerikaalisesta nurinasta, jossa tosiaan ollaan hyvinkin kriittisiä tätä kristinuskoa kohtaan. Ja se on selkeästi korkeakulttuurinen teos myöskin. Ja jos katsotaan tätä virallisesti ja läpitunkevasti ja pinnallisemmalla tasolla selvemmin kristillistä taidetta, niin kyllä niissäkin on tosi paljon viittauksia elementteihin, jotka on jotain ihan muuta kuin kristinuskoa. Sanotaan, että renessanssiaika on sinänsä aika ikäväkin aihe nostaa esille, koska siltä löytyy tosi paljon elementtejä, jotka on ihan yhtä vähän kristillisiä kuin mitä ne on ateistisia. Moni sanoo, että tässä meillä on hieno kirkko, tässä meillä on mahtava renessanssimaalaus. Mutta sitten kun rupeaa vähänkin katsomaan, niin hetkinen, roomalaiset jumalat seikkailee jossain Tizianon nousevissa Veenuksissa. Monessa renessanssitaideteoksessa on aika naturalistisia viittauksia, niin kuin Michelangelon Adam ja Jumala, niin siinä Jumala jotenkin onkin aivot, mitä voi pitää aika vihjailevana. Ja siis tämä ihan kirkon maksamassa taiteessa. Niistä löytyy tosi paljon keskisormen näyttöjä kirkolle ja jopa kristilliselle uskolle. Ja sitten, miten luokitella joku munkin rakastama Brunellesin Duomon kupoli Firenzessä? Se kun ei ole hakenut inspiraatiota ja rakennustekniikkaa Jeesuksesta, vaan muinaisen Rooman muinaisista pakanajumalista ja niihin liittyneestä korkeakulttuurista. Ja tämä ei ole mitenkään renessanssiajalle edes poikkeuksellista, eli sieltä on hyvin paljon haettu vaikutteita pakanaroomasta. Ei siis edes kristillisestä Roomasta, vaan sieltä pakanaroomasta. Ja tavallaan miten tällainen mun aikainen moderni ateisti suhtautuu tällaiseen muinaispakanauskontoon jossain Duomon temppelissä, josta tykkää itse. Aika mutkikasta, mutta tavallaan tätäkin yritetään maalata jotenkin kristillisen uskonnon kunniaksi. Ja jotenkin se on vähemmän virhe kuin sen maalaaminen ateistiseksi rakennukseksi. Vaikka tavallaan oikeasti ateistinen, naturalistinen rakennusteknologia sen kupolin pitää yllä, eikä mikään usko Jeesukseen Kristukseen. Mikä tavallaan kertoo siitä, millä oikeasti on väliä jopa silloin, kun rakennetaan näitä temppeleitä rakennusteknologialla ja siihen liittyvällä naturalistisella luonnonlailla. Vai sillä, että no tämä kupoli vaan rakentuu, kun mä uskon riittävästi Jeesukseen. Kumpi saa aikaan saa tuloksia, kumpi ei saa aikaan yhtään mitään. Ja tavallaan joka ikinen teos, mihin kristillinen inspiraatio on koskenut, niin niissä aika monesti on vastassa just se, että hei, tämä kupoli mahdollistuu naturalistisella tieteellä. Tämä viulu on jonkun teknikon rakentama ja niin edespäin. Et yhtäkkiä se ruvetaankin huomaamaan, että itse asiassa se kristiusko on korkeintaan päälle maalattua. Ja sitten tavallaan, jos miettii, että mikä sen oikeasti mahdollistaa, niin sieltä löytyy aina siinä joku näpertelijäteknikko, joka mukamas pinnallistaa maailman tosi latteeksi, vaikka oikeasti se viuluhan soi varsin kivasti. Tavallaan siinä itkettää se, että siinä luodaan rumuutta väkisin semmoiseen, mikä on oikeasti kaunista, niin kuin esimerkiksi viulun rakennus. Ja tavallaan kiehtovaa onkin se, että jos me mietitään, mikä on korkeakulttuuritaidetta ja muuta, ja sitten mietitään, että mitä on tapahtunut siinä vaiheessa, kun se uskonnollinen valta on vähänkin avannut itteensä. Niin sieltä rupeaa yhtäkkiä nousemaan, että hetkinen, että sieltä nousee näitä teoksia, missä on hyvinkin naturalistisia sävyjä. Että hyvin suuri osa mieltää, että tämä on klassisen ajan hieno säveltäjä. Ja sitten unohdetaan, että hetkinen, tämä ei kyllä todellakaan ole kristillistä sisältöä, mitä se tekee. Tavallaan me helposti kiinnitetään huomiota vaan niihin kristillisiin teoksiin. Ja sitten me jotenkin muistaa sitä, että joo, ne samat kaverit on kirjoittanut nuole mun persettäni lauluja. Ja sitten jos me ruvetaan miettimään ateismi-ateismia ja kunnollisia kuuluisia eksistentialisti-ateisteja, niin sekä Jean-Paul Sartre että Albert Camus on ollut nimenomaan korkeakulttuuri-ihmisiä. Ja tämä jotenkin helposti unohdetaan. Mikä on todella hämmentävää, koska jos ruvetaan miettimään tätä vanhaa hyvää ateismia, mitä niin monet kristityt kuulemma kaipaa, niin sehän on nimenomaan osallistunut kulttuurin tuotantoon. Ja jos sä sanot, että sun on ikävä näitä vanhoja ateisteja, niin kuin jollain piispa Jolkkosella ilmeisesti on, niin sä et voi muuta kuin, että joo, sä myönnät niiden aikaansaannokset ja sä myönnät, että ne on myöskin korkeakulttuurisia teoksia. Ja siinä vaiheessa sä oot avannut portit sille, että sä et enää voi sanoa, että ateismi ei voikaan lyödä korkeakulttuuria. Ja tavallaan, jos sä rupeat kikkailemaan tämän kanssa, niin mä en oikein tiedä, mitä sulle enää voi tehdä. Et jos sä niin rupeat selittelemään itse tästä kuopasta pois, niin sus on ongelma. Ja se ongelma on asennevamma.
Ja tavallaan sä oot hyvin surullisessa tilassa siinä tilanteessa. Ja jos me mietitään Albert Camus Ruttoa, ja mikspäs ei mietittäisi Albert Camus Ruttoa, niin meillähän on tämä Camus'n alkuperäis nimeltään La Peste oleva teos, joka on varmasti aiheensa parista vähintäänkin ajankohtainen ja relevantti. Teos kertoo ihmisten elosta ruttoepidemian alla, ja tämä sijoittuu algerialaiseen Oranin kaupunkiin. Paikkavalinta on kahdesta syystä kiinnostava. Paikka on Camus'n oma synnyinpaikka, ja Algeria ei hitto vieköön sijaitse missään Euroopan Ranskassa, vaan se on Afrikan mantereella. Teoksessa on tässä mielessä mielenkiintoisia sivuviitteitä, esimerkiksi kolonialismi. Ja sieltä löytyy hirvittävän paljon filosofista sisältöä hyvin moneen eri suuntaan, ja se on siinä mielessä vaikea selkoinen, vaikka tavallaan sä kykenet ymmärtämään sieltä hyvinkin matalalla ymmärrystasolla hyvin paljon, mikä on mun mielestä hyvin syvällisen teoksen tunnuspiirre. Toki siis pahat kielet on sanonut, että tämä Camus Rutto on vähän niin kuin joku tyyppi olisi kirjoittanut tarinanmuotoisen Wikipedia-artikkelin. Ja jossain määrin tästä luonnehdinnasta ei voi olla kuin samaa mieltä jossain mielessä. Mutta tämä teos on kiinnostava sen takia, että se ei lähde siitä, että Rutto on tragedia. Ei. Tässä alussa kulutetaan runsaasti aikaa siihen, että kuvataan sen Oranin elämää. Ja tässä ei korosteta sitä, että tässä on tämä ihana idylli, joka murtuu, mikä on tällainen hyvin normaali pinnallisen taiteen tunnuspiirre. Kuvataan ihanteellinen perhe-elämä, jotta se perhe voidaan ampua, jotta aseistettu lihaksikas sankari pääsee surmaamaan vihollisia kostoksi. Ei. Tässä korostuu se, miten kaupunki elää pinnallista ja sisällyksetöntä elämää. Ja tässä tavallaan on kiinnostavaa se, että tämä on sisällyksetöntä elämää nimenomaan niillä tavoilla, joilla uskovaiset monesti dissaa ateistista elämäntapaa. Eli siinä elämä menee siihen, että sä käyt töissä ja sitten sulla on vapaa-aika, joka on jokseenkin hedonismin täyttämää. Ja tämä rytmittää semmoisen elämän, jossa ei ole ihmisillä mitään syvää merkitystä. Ihmiset suorittavat rutiineja ja kuolevat, vähän niin kuin ne eivät koskaan oikeastaan aidosti olisi elossa olleetkaan. Tämä epäidylli särkyy, kun rotat alkavat kuolemaan. Aluksi ihmiset on vähän silleen, että kappas, siinäpä on kuollut rotta. Mutta sitten tähän rupeaa tulemaan semmoisia ahdistavia sävyjä. Ja tässä kiinnostavaa on se, että nämä rotat ei ole mitenkään väkivaltaisia, nämä rotat vaan kuolee. Jos jotain, niin ne rotat pakenee jotain. Mutta hyvin pian tämä lääkäri Rieux huomaa, että kyseessä on rutto, joka siirtyy myös ihmisiin. Tämän jälkeen tämä oran eristetään ja vaan sähkeet kulkee kaupungin muurista sisään ja ulos. Ja siellä ammutaan ihmisiä ja tietysti tätä yritetään myös kiertää ja siihen sisältyy monia hyvin kiinnostavia piirteitä. Esimerkiksi punnitaan ihmisen vapauden ja ihmiselämän arvon sisältöjä siinä sivussa. Kiinnostavaa on se, että aluksi ruttoon sairastuu kaikkien maailman ryhmissä asuvat ihmiset, joista monet on semmoisia, että niille ei anneta hirveästi arvoa. Esimerkiksi vangit ovat ruton ensimmäisiä uhreja. Oranilaisten reaktiot ja asenteet ei siksi aluksi ole kauhean dramaattisia. Asenteet muuttuvat vasta ruton edetessä. Aluksi tilanteen vakavuutta ei tahdota uskoa todeksi, etenkin kun ne kuolevat ilmeisesti eivät ole kaikkien mielestä niitä kaikista mallikelpoisimpia ihmisiä, niin eihän niillä ole niin paljon väliäkään. Mutta sitten kun tarjotaan, että hei hetkinen, tämä voi käydä mulle ja mun läheisille, niin pelokkaat ihmiset yrittää paeta rakkaidensa luo muurien toiselle puolelle. Mutta tämä on vaan ensireaktio. Tavallaan tämä yksi syvin viesti tässä koko rutossa on se, että
Tämän ruttoepidemian myötä ihmiset ymmärtävät solidaarisuuden ja yhteistyön olevan ainoa oikea tapa toimia kriisissä, jossa kaikki kärsivät. Kuvaavaa on se, että vaikka tämä teos on ateistinen, niin tässä alussa on tämä jesuittapappi Paneluks, joka sitten on esimerkiksi tämän virkamies Grandin kanssa tajuamassa, miten yhteisen edun tavoitteleminen on myös yksilön edun mukaista. Ja tämä Ruton viesti onkin nimenomaan se, että tämmöisessä tilanteessa ei ole mitään yksilön etua ja yleistä etua, jotka olisi kovinkaan vahvasti riitelemässä keskenään. Ja tässä syntyy tämmöinen aika solidaarinen henki, missä on apujoukkoja, lääkintäryhmiä ja muita vastaavia. Ihmiset taistelee yhtenä rintamana kuolemaa vastaan. Ja tässä maailma on kamala, mutta siinä on tosi paljon merkitystä. Ja mistään Jumalasta tämä merkitys kyllä tulee ei. Toki sitten kun tämä tauti saavuttaa hirvittävän huippunsa, niin se rupeaa muuttamaan tosi paljon tosi jänniä juttuja tosi nopeasti. Syntyy joukkohautoja, syntyy lyhyempiä hautausrituaaleja, koska ihmiset ymmärtää, että oikeastaan nämä uskonnon hautausrituaalit on tarkoitettu omaisille, ei niillä ole oikeastaan Jumalan kanssa niin hirveästi tekemistä. Joukkohaudat on käteviä, lyhyemmät hautausrituaalit on tilanteen mukaisia. Tässä on kuitenkin myöskin se, että tässä vaiheessa ei tapahdu pelkästään tämän tiedostamista, että rituaalit ei ole ainut, mikä muuttuu turhaksi. Ihmiset kuolee kaikkialla massoina, ja tähän liittyy se, että tosi monet heittää rukkaset naulaan, ne on välinpitämättömiä. Sitten tämän teoksen loppuosassa tämä epidemia alkaa menemään ohi, ja tässä vaiheessa kiinnostavaa on se, että nyt aletaan keksimään teologista selittelyä Rutolle. Eli siinä vaiheessa, kun ruttoepidemia on päällä, niin uskonnolliset rituaalit on vaan terveysriski. Mutta tässä vaiheessa Paneluks rupeaa uskomaan Ruton olleen jumalana rangaistus ihmiskunnalle. Täytyy ruveta rationalisoimaan tämä tilanne. Riehu sen sijaan ei luosta Jumalaan, vaan ainoastaan ihmisen voimaan pelastaa itsensä. Ja nimenomaan siihen, että ratkaisuna ei ole mikään Jumala, vaan basic in human decency. Mutta saa kirja itse vihjaa, että tämä teologinen lähestymistapa on itse asiassa uhreja tallaava, sydämetön lähestymistapa. Ja oikeastaan kaikista kaunein ja kuolleita eniten kunnioittava tapa on se, että korostetaan ihmisten välistä solidaarisuutta ja sitä, että sillä taudilla ei ole mitään tarkoitusta. Mikään suuri kertomus ei selitä, että miksi minä olen oikeutettu elämään ja ne kuolleet on kuolleita. Syntisiä ruoskivan Jumalan ruoskan sijaan rutto on eettisesti korkealaatuisinta silloin, kun sitä katsotaan absurdina surmaajana. Jonain, joka ei valikoi jotain pahoja ihmisiä tai joka ei iske tiettyihin paikkoihin, että niillä on väärä mielipide jostain Jumalasta tai muista vastaavista asioista. Mikään suuri kertomus ei voi olla hyvä tähän ruttoon liitettäväksi, koska se rupeaa välittömästi iskemään niihin uhreihin hyvin, hyvin loukkaavilla tavoilla. Samalla korostuu, että vaikka rutto on voitettu, niin se voi puhjeta milloin tahansa uudestaan, sillä ruttovasilli ei kuole eikä häviä milloinkaan. Se on näkymätön juttu, joka on meidän ympärillämme aina, ja se voi putkahtaa esiin. Ja me ei maheta sille mitään. Minusta kiinnostavinta on se, miten tämä koronaepidemia on näyttänyt, miten nämä kamun teemat on käytännöllisiä. Eli tämä teoshan on eksistentiaalinen teos, ja sitä on ennen koronaa ollut helppo lukea nimenomaan tällaisena filosofisena teoksena. Mutta nyt tässä vaiheessa tätä teosta ei voi olla katsomatta. Oikeastaan mitenkään ilman, että huomaa, että siinä on myöskin tämmöinen aika uskottava tilanteen kuvaus ja myöskin se kuvaus, miten tilanteet etenee tilanteesta toiseen, on varsin uskottavia. Tämän tilanteen edistyminen tässä kirjassa mukailee hämmentävän paljon esimerkiksi Donald Trumpin reaktioita. Hänhän oli aluksi vähättelemässä riskiä, miten on nuhavertaus ja muuta vastaavaa. Onkin tavallaan kiinnostavaa, miten Gaussin käyrän vasenta laitaa edustavat
tuntuu rummuttelevan tämän ruton tapahtumajärjestystä, ihan kuin näiden ihmisten mielipide olisi se, joka ohjaa sen, mitä oikeasti tapahtuu. Mutta samanaikaisesti ei voi olla huomaamatta, että sen kirjan eettinen pohjavire vihjaa, että ne ihmiset, jotka osaa säilyttää humaaniuden, kunnollisuuden ja myös käytännöllisyyden, sen mikä oikeasti toimii, asettuu jonnekin ihan muualle. Itselleni mieleen tulee sekin, että toiset ihmiset ja hyvän tekeminen tuntuu tosiaan monille edustavan välinearvon roolia. Ja tämä on tavallaan jännä juttu, koska jo tässä taiteessa on vähän se, että taide on korkeakulttuuria vain, jos on väline Jumalaan, ja tämä ylevöittää sen. Jos taide ei viittaa Jumalaan, niin se ei voi olla ylevää, koska se ei viittaa siihen Jumalaan. Tällainen kehämäinen rakenne. Ja tämä ei jää vaan tähän korkeakulttuuria arvostavan kristin taidekritiikkiin. Laajemmin ja huomattavasti vähempää sivistystasoa vaativiinkin tahoihin soveltuu oikeastaan sama. Ei ole vaikeaa löytää semmoista kristiaania, jolle moraali on olemassa, vaan jos siitä hyötyy. Hyvän on oltava väline paratiisipaikkaan, tai muuten ei ole mitään syytä uskoa siihen tai noudattaa sitä. Toisin sanoen, moraalilla ei ole mitään perustaa. Ateisti ei voi olla aidosti moraalinen, koska hänen moraalillaan ei ole perustaa, koska perusta on se, että siitä tulee olla jotain hyötyä. He haluaa perusteluja ja fundantteja ja suuria kertomuksia moraalille, ihan samalla tavalla kuin ne haluaa sen suuren kertomuksen sille rutolle. Ja kun sitten katsoo, että mitkä fundantit heille kelpaa vastaukseksi, niin ei kelpaa tosiaan mikään muu kuin se väline sinne paratiisipaikkaan tai jokin yhteys siihen Jumalaan, joka tavallaan kertoo just siitä, että ehkä sillä vastapuolella fundanttien puuttuminen ei johdukaan siitä, että niiltä puuttuu fundantit, vaan se, että kristitty määrää, mitkä fundantit kelpaa. Eli jos sulla on perusta, joka ei ole kristittyjen hyväksymä, niin se ei ole fundantti ollenkaan, mikä on filosofisesti aivan eri kysymys. Ja kaikista surullisinta on tavallaan se, että moraalin perusta hyväksytään, jos ja vain jos se on jotain, joka toimii välineenä jollekin muulle. Ja tässä tavallaan nousee just se, että vaikka moni sanoo, että kristillisessä uskossa ihmiselämällä on itseisarvo, niin eihän sillä ole. Ihmisellä on itseisarvo vain sen välineen kautta, että hän on mahdollisesti potentiaalinen kristitty. Ja tämä näkyy siinä, miten helvetti on täysin oikeutettu paikka monelle. Helvetti tai kadotus tai se, että sä kuoleman jälkeen et vaan jatka elämistä. Nämä kaikki on oikeutettuja rangaistuksia, jotka johtuu siitä, että sä et elä oikein. Ei sulla silloin ole itseisarvoa. Sulla on itseisarvo ainoastaan kristittynä tai potentiaalisena kristittynä. Toisin sanoen, ihmisellä on välinearvo kristillisyyteen. Ja tässä tavallaan paistaa just se, että tässä rutossa on tämmöisiä suuria kertomuksia, mitä halutaan maalata tämän ruton päälle, tai muuten sä olet järjetön. Mutta toisaalta, jos rutto itsessään on järjetön, niin siihen suhtautumistapa voi olla järkevä, jos sä ymmärrät, että rutto ei ole mikään suuri kertomus, joka tappaa ihmisiä jonkun ideologisen tarinan vuoksi, tai tällaisen ideologisen tarinan määräämänä. Ja siksi tämmöinen basic human decency on tosi vaikea juttu, tosi monelle kristitylle, koska jos kamu on hyvä siksi, että se on itseisarvosta, niin nämä on silleen, miten se voi olla itseisarvo, kun se ei ole välinearvo kristiuskoa. Just sillä ei itseisarvot ole mikään välinearvo jollekin muulle, koska jos se olisi näin, niin ei olisi mitään itseisarvoa. Koska minulla on empatia, voin saman tien käyttää sitä. Sen sijaan, että halventaisin sen vain välineeksi, jos on johonkin jonkun taivaspaikkakertomuksen vuoksi. Ja me tarvitaan tätä, koska tosiasiassa meidän elämä on koko ajan tosi haurasta. Ja tavallaan on harhaa väittää, että on mitään muuta, niin kuin me nyt nähdään. Yksi lepakkosoppa Kiinassa vaikuttaa meidän elämään enemmän kuin joku kaikkivaltias Jumala
tai perussuomalaisten 10 vuotta tekemä politiikka. Tarve helppoihin selityksiin mutatoituu aivan liian monen liian tyhmän ihmisen mielessä rationaalisuudeksi. Ja tämä suuri kertomus ja sen vaatiminen ja sen sekoittaminen rationalismiin johtaa siihen, että näillä tyypeillä sotkeutuu kaikki. Ja pahinta on se, jos tähän tulee moralistinen viitekehys, koska sen jälkeen tämä järkeä koskeva sotku muuttuu moraalia koskevaksi sotkuksi. Ja tässä vaiheessa merkitys ja tarkoituskin mukamas puuttuu, jos rutosta ja kaikesta muusta puuttuu tämä suuri kertomus. Ja näin ollen osan ihmisten päähän syntyy harha siitä, että jos ei ole helppoa selitystä vaikka ruttoon, niin se tarkoittaa sitä, että maailmankatsomus on moraaliton ja järjetön ja epätosi. Päinvastoin. Camus'n rutto viestittää vähän samaa, minkä minäkin haluan sanoa. Pahan ongelma on vakava ongelma kristilliselle kuvaukselle maailmasta. Jos uskot, että pahan ongelmaan on rationaalinen vastaus, et ole nähnyt, kuinka iso joukko lapsia kuolee ruttoon tuskaisesti. Jos sulla on selitys pahan ongelmaan ruton edessä, sen pahempi sulle ja sun maailmankatsomukselle. Ja tämän ymmärtäminen is basic human decency. Jos sä et ymmärrä tätä, on varsin todennäköistä, että sulta puuttuu se.